No niin, hei, morjes, Matti. Mukava, kun pääsit tulemaan. Otetaanko kahvi? Terve, mä oon Maria. Mehän puhuttiinkin puhelimessa. Mennäänkö tuonne baarin puolelle? Hei, jos mä ihan lyhyesti kerron alku vähän meidän firmasta. Tämä firmahan perustettiin 2006 mun veljeni kanssa, kun päätettiin silloin. Five hours later. All right. Mut hei, otatko lisää kahvia? Voitais lähteä käymään pieni kierros ja tutustumassa meidän tiimiin. Joo, meiltähän onnistuu ihan robottisolut alusta loppuun asti. Kaikki työvaiheet voihan tehdä tässä saman katon alla. Mutta lähdetäänkö katsomaan ensin, että mistä kaikki lähtee? Mennään tuonne Tonin työpisteelle. Täällä simuloidaan kukasimilla tulevaa robottisolua ja näyttäisi olevan siinä robotin valinta menossa. Tällä kukasimillähän onnistuu myös offline-ohjelmointi. Että voidaan oikeastaan tehdä kaikki ohjelmat ennen kuin se itse robotti saa. Jes, sitten Solikallahan me mallinnetaan kaikki tarvittavat lisälaitteet, niin kuin tarttujat, kulettimet tai vaikka koko robotti, niin kuin tässä nyt tämä meidän peltorobotti. Mehän kootaan myös kaikki nämä laitteet omissa tiloissa. Käydäpä tuolla pajan puolella katsomassa. Moro, otappa nämä kuulosuojat. No niin. No, tästähän voisi jauhaa vaikka koko päivä, mutta hei, mennään katsomaan noita koodareita. Moro! Ja täältä löytyy sitten koodauksen asiantuntijat, jotka huolehtii esimerkiksi robotin ohjelmoinnista ja logiikkakoodauksista. Virtuaalitodellisuus tekee kovaa vauhtia tuloa myös robotiikan ja automaation alalla. Morjesta! Alka testaa! Vaikuttavaa vai mitä? Hei, tässähän mun veljeni Antti onkin. Hei, oli puhetta, että tehdään vielä se yhteispostaus someen. Niin me markkinointitiimi voisi ottaa vielä yhden kuvan. Muista laittaa kaikki meidän somekanavat seurantaan. Hei, oli tosi mukava tavata. Nyt vaan palkastaan projekti käyntiin.